erittäin hyvävoimaista ryhmää. Tai ryhmä on ollut kokonaisuudessa hyvävoimaista, jotka tähän on. No niin, nyt huutoa. 1, 2, 3, Kaija! Kaija! Ei sitten huuda. No huudetaan. No huudetaan nyt jakeen. Toivotamme teille tervetulleeksi maaliin ja toivomme teille tässä vaiheessa myös ensi vuoden Finlandia Iso. Stop! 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 Hyvä Jake! Ja annoneja arvostavalta yleisöltä. Olemme kovasti päivän aikana yrittäneet paneutua tähän nimenomaan maailman venytykseen ja tämä hetki sitten tapahtunut kilpailusuoritus, joka päättyi tähän venytykseen, ansaitsi tänä päivänä 19,5 pistettä. Tervetuloa, olet hienosti urastasi suorittanut. Nyt voit hiukan sieltä antaa vinkkiä, oliko tuo kyseinen lippu sinulla koko matkan mukana? Kyllä on. Ei ollut, selvä. Joka tapauksessa hieno suoritus.